Tervetuloa arvon katsoja. Tässä videossa asennamme Chromium-selaimen Linux Mint-käyttöjärjestelmälle. Alhaalla vasemmalla on menunappi. Tästä löytyy tämän näköinen kuvake. Klikkaa siitä. Tämän näköinen ikkuna aukeaa. Oikealla ylhäällä tässä ikkunassa on hakukenttä, jonne kirjoitat Chromium. Ja tästä heti ensimmäinen vaihtoehto on oikea vaihtoehto. Klikkaa install tai asenna, mitä ikinä siinä lukeekaan, tässä ylhäällä oikealla.